Minä sain tänään todella jännittäviä uutisia. Ja minä ajattelin, että minä rupean tekemään tämmöistä salaista videota tästä, koska minä en voi vielä juuri tässä vaiheessa paljastaa kenellekään, että mitä uutisia minä sain. Mutta minä lähetin siis kustantamolle Otavalle minun yhden kirjaehdotelman tuossa joulukuussa vai marraskuussa 24. Ja sieltä sitten laitettiin mulle sähköpostia ja keskusteltiin vähän siitä mun kirjaideasta. Ja siinä hetkessä, kun mä tästä kirjaideasta keskustelin, niin mulle tuli mieleen toinen kirjaidea, joka ei ollut käynyt minun mielessä koskaan aikaisemmin. Ja sitten mä kamppailin vähän aikaa itseni kanssa siinä, että laitanko mä tätä ehdotusta ollenkaan tälle ihmiselle, tälle kustannustoimittajalle. Että hän on ihan järjetöntä, että hän oli kuitenkin jo sille vähän innostunut siitä mun edellisestä ideasta. Ja sitten mä kuitenkin ajattelin, että mä laitan. Ja se kustannustoimittaja innostui siitä mun uudesta ideasta ihan valtavasti. Minä innostuin siitä valtavasti. Ja nyt on semmoinen tilanne, että mä tuossa viikonlopun aikana kirjoitin uuden saatekirjeen ja uuden johdannon, vähän sisällysluetteloa siihen uuteen kirjaan ja mitä se mahdollisesti pitää sisällään. Ja mä lähetin sen tälle kustannustoimittajalle, joka ottaa sen esille seuraavassa kokouksessa, koska kustannustoimittajalle lähetetään aina ne kirjaehdotelmat, käsikirjoitukset, ja sitten he menee, jos heistä tuntuu, että tämä on hyvä, niin he lähtee tonne kokoukseen, jossa on sitten myyntitiimi paikalla ja ketä kaikkea liekkää. Ja he yhdessä tekee siellä sitten päätöksen, että mitkä kirjat lähtee kustannukseen. Ja hän sanoi, että hän toivoo, että mun kirja lähtisi. Että saadaan myönteinen kustannuspäätös. Ja niin toivon minäkin. Mutta samalla hirvittää. Se on tässä pari viikon sisällä se heidän kokous. Ja sitten mä saan tietää, että lähteekö Otava kustantamaan mun kirjan vai ei. Jos lähtee, niin mulla on niin helkkarimoinen kevät edessä, että ihan niinku suorastaan. Ja mä ajattelin, että vaikka mä en saisi sitä kustannussopimusta, niin mä silti aloitan jo nyt semmoisten asioiden valmistelun, minkä mä pystyn aloittamaan. Jotta jos se tapahtuu, niin että mä saisin sitten oikeasti niin kuin jo vähän tehtyä ennakkoa. Mä jännittää niin paljon. Mä sain just sähköpostia kustannusyhtiöltä ja he haluaisivat lähteä tekemään mun kanssa kirjaa. Ja mulla on ollut tänään ihan paska päivä. Mä heräsin silleen, että mä tyyliin kaikki isoimmat ahdistusasiat, mitä minun elämässä on tällä hetkellä, niin ne niinku vainos minua ja oli ihan silleen, että sinusta on mihinkään. Ikinä mikään muutu ja ikinä mitään saa aikaa ja ihan tämmönen, ihan kauhea päivä. Ja sitten mä saan sähköpostia sieltä, että he on innostunut siitä mun ideasta. Heillä oli muutamia reunaehtoja, joita mä vähän tässä mietin itsekseni ja soittelin muutamille kavereille ja mietittiin yhdessä niitä, että onko ne semmoisia ehtoja, jotka on minun perusvakaumuksen mukaisia, vai onko ne semmoisia ehtoja, että mä pystyn joustamaan niistä. Että yksi niistä tuntui alkuun semmoselle, että mä en halua joustaa tästä, mutta sitten kun mä rupesin miettimään sitä, niin sitten mä tajusin semmoisen asian, että tää on todennäköisesti niitä juttuja, että mun pitää pystyä erottamaan nyt noitametsä
minusta itsestäni. Ja Noitametsä ei liity tähän kirjaan millään tavalla, vaan tämä kirja liittyy minun toisenlaiseen mielenkiinnon kohteeseen, mihinkä ei liity Noitametsä mitenkään välttämättä. Niin meillä on nytten pohdintoja sen kustannustoimittajan kanssa. Hän soittaa mulle tänään ja rupatellaan aiheesta. Mutta kun mä kysyin itseltäni semmoisen kysymyksen, että miltä minusta tuntuisi sanoa tässä vaiheessa ei, että mä en suostu näihin teidän ehtoihin ja mä en lähde tekemään tätä kirjaa teidän kanssa. Miltä minusta tuntuu? Niin mulla tuli semmoinen niin kuin tuntuu, että joku moukari iskee alavatsaan. Ja oli silleen oikein niin kuin semmoinen ahdistuskiristystunne. Niin mä silleen, että okei, aika selkeä semmoinen, että jos mä sanoisin ei tälle, niin sitten mä sanoisin kyllä minun peloille. Musta taitaa tulla julkaistu kustannusyhtiön julkaisema kirjailija. Aika tiukka vuosi on tulossa. Mutta tiedätkö, mä tajusin sen, että vaikka mä oon tehnyt miljoonia eri töitä, kuten voit katsoa tuosta videosta, ja oon niin kuin aina ehtinyt sitä, että mikä mä haluan olla, mikä musta tulee isona, mikä nyt on se juttu, mitä mä haluan tehdä, niin kirjailija on yksi niistä kaikista varhaisimmista muistoista, mitä mulla on lapsuudesta, että mä oon salaisesti haaveillut siitä, että mä haluan joku päivä olla kirjailija. Ja mähän periaatteessa oon jo kirjailija, koska mä kirjoitin Lumotuin kirjojen kodin omakustanteena vuonna 2023. Niin se, että teetkö sä omakustanteen vai kustannetaanko sinun kirja, niin ne on kuitenkin kaksi ihan täysin eri maailmaa. Ja mua jännittää ja pelottaa ja innostaa nähdä myös se kustannusyhtiön puoli, koska se tarkoittaa silloin sitä, että kun omakustannekirjaan mä tein ihan kaiken itse painoavaille, ja siis painonkin kilpailutin kuitenkin itse, niin kustannusyhtiön kanssa mulla ei ole vielä ihan, niin kuin, että mitä siihen kuuluu, mutta sieltä tulee myyntitiimi sille kirjalle, sieltä tulee niin kuin tosissaan markkinointi sille kirjalle, sieltä tulee paino sille kirjalle, sieltä tulee oikoluku sille kirjalle, ammattivalokuvaaja tulee sille kirjalle, ja ihan niin kuin, ihan käsittämättömälle tuntuu se, että se käytännössä tarkoittaa sitä, että mulla on täysin aikaa keskittyä pelkästään siihen kirjan kirjoittamiseen. Mun ei tarvii miettiä mitään muuta kuin luoda se kirja. Mulla lähtee poskista tuntaa. Oho. Onpa kuulkaa jännittävä. Nyt on tosi jännittävä. Mutta mä kerron, miten menee se puhelun jälkeen. Tänä päivänä. Sitä meikäläisestä vissiin sitten tulisi. Ja kustannettu kirjailija. Ihan pää rupesi koskemaan, kun olin niin aikuinen puhelimessa. Apua. Mulla on tulossa ihan hullu kevät. Ihan järjetön kevät.
Huhhuh, huhhuh. Minulla on tässä edessäni kustannussopimus, jota en tietenkään näytä teille, enkä luettele sen sisältöä, koska tämä on salassa pidettävä sopimus, mutta ajattelin kertoa teille, että minulla on edessäni kustannussopimus, josta minä nyt yritän saada selkoa ja kirjaan ylös kaikki kohdat, mitä mä en ymmärrä, jotta mä voin kysyä niihin vähän selkeyttä lisää. Ja muuten tämä näyttää tosi selkeälle kyllä, mutta yritän lukea tämän ajatuksella, että on ihan tasan tarkkaan kaikki kohdat, mitä ymmärrän, koska sitten kun nimi laitetaan paperiin, niin se on silloin siinä. Sitä ei paljon muutella sen jälkeen. Niin sopimusten kanssa tarkkuutta ja yritän saada itseni keskittymään tähän aiheeseen, mutta on vitsi, että on jännää. Minulle tuli sähköpostia. Asiakirja on valmis allekirjoitettavaksi. Musta tuntuu, että tässä pitäisi nyt olla jotain erikoista musiikkia, jotain juhlavaa musiikkia. Siirry allekirjoittamaan tästä. Minun pitää tunnistautua. Oh my god. Tell me what to do. Ai niin, mun pitää vahvistaa tämä. Ottakaa kohta. Welcome back. Hyväksyn. Kustannussopimus. Mun pitää lukea tämä vielä uudestaan, että tämä nyt on varmasti se. Totta kai se on se, mutta varmasti. Kun tää on sähköinen allekirjoitus, niin ei pääse tekemään tätä allekirjoita asiakirja. Olet allekirjoittamassa asiakirjaa, jatka. Olet nyt allekirjoittanut asiakirjan. Minusta tuli just kustannettu kirjailija. Tai siis mun pitää ensin tehdä se kirja. Apua. Ja nyt se on tässä. Se on tässä. Tämä tarkoittaa sitä, että mä voin rustata yhden kohdan yli mun joulun 12 ihmettä. Mitä ne oli? Minkä mä tein tuossa joulun seutu ja uuden vuoden seutuun. Semmoisen manifestaatiolistan. 1 kohta done. Allekirjoitin juuri kustannussopimuksen Otavan kanssa. Tuntuu tältä. Samaan aikaan on semmoinen pieni paniikki siinä, että nyt se kirja on ihan oikeasti tehtävä. Tulee olemaan aika rapsakka kevät. Tää kirja, sen verran aikataulusta, vaikka mä en vielä pysty kertomaan, mitä tämä kirja koskee, mutta sen verran aikatauluista, että syyskuussa tekin saatte tietää, mikä sen kirjan nimi on ja miltä sen kansikuva näyttää. Syyskuussa alkaa myös kirjan ennakkomyynti. Ja tammikuussa 2026 tämä kirja tulee julki ja julkaistaan. Joten tässä on pikkusen hommia ennen sitä.
ja mulla lähti sormista tuntoa. Että nyt sitten todennäköisesti saatte myös vähän seurata sivusta sitä, vaikka en vielä kerrokaan sitä, että mitä tämä kirja koskee, niin saatte seurata nyt sitten myös sitä, että minkälaista on olla kirjailija. Mitä siihen kuuluu ja mitä siihen liittyy. Seuraavaksi, mitä mulla on vuorossa, mulla on jo valokuvaaja tiedossa tälle kirjalle, mutta hänen kanssaan täytyy vielä tehdä kirjalliset sopimukset aiheesta. Sitten mä saan hakea apurahaa. Ja mä toivon, että mä saan sitä, että mä saan niillä kustannettua sen kuvaajan. Ja sitten mä aloitan kirjoittamaan. Tämä on tietoteos, joten tässä on paljon värkkäämistä, sanotaanko näin. Ei mulla oikein enää mitään muuta sanottavaa. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja näin edes autat uuden kirjailijan uraa. Ihanaa tätä päivää. Hei!